Moi! Mun ensimmäinen haaste on se, että mä teen nyt koulun joulumyyjäisiin muffinsseja ja mä aion tehdä ne aivan itse. Kiitos teidän ihanien vinkkejä, niistä tulee paitsi maukkaita, mutta ne on myös helppo tehdä. Ja siisti tehdä, mä en oo mikään siivooja-tyyppi, mä en kestä sitä sotkua joka paikassa, mutta nyt mä sain teiltä niin hyviä vinkkejä, että tää tulee olemaan todella helppo homma. Pistetään ensin uuni päälle, koska se on ärsyttävää sit, kun se huomaa myöhemmin, että se on unohtunut. Sitten me tarvitaan pelli. Tietenkin, koska kyllä nämä ihan uuniin menee. Nämä on hirvittävän käteviä nämä valmiit arkit. Sitten kannattaa ottaa vaikka tällainen, missä on niitä arkkeja ihan valmiina. Varmaan täältä tulee yksi ihan tosi helposti. Näin. Tosi hyvä. Eli Sitten me tarvitaan muffinsivuokia. Mulla on 2 lajia. Arvatkaa kumman valitsen. Haha, tietenkin nämä. Koska kyllähän siellä nyt pitää olla pikkusen tämmöistä kuosia. Nämä on aika villejä. Katsokaa, mitä mä oon löytänyt. Tadadada! Mä teen tiikerimuffinsseja näistä. Eli nyt mä tarvin pari tämmöistä pussia täältä. Ja tämä, rakkaat ihmiset, on teidän vinkkinne. Eli mä otan 2 tämmöistä minigrit-pussia täältä. Ja tästä mä saan tosiaan tämän suklaahomman. Eli mulla on tässä tämmönen suklaamakuinen kakku- ja muffinsimiksi. Ja okei, tää on tämmönen valmis tuote, mutta mä vannon, että mä en jää nyt kiinni näistä, koska nämä maistuu siis todella itse tehdyiltä. Nämä on ihan mahtavan makuisia, niin mä laitan tänne tämän kakku- ja muffinsimiksi. Tämä on niin fantastisen helppoa. Nyt kun mä vielä onnistun laittaa nämä niin, että mä en kaada näitä tuohon pöydälle. Eli ensimmäinen vaikea tehtävä on suoritettu. Sitten tarvitaan öljyä ja vettä. Eli mulla on tässä tällainen leivontarasva, niin mä lurpsaan tätä tänne pussiin nyt tästä desi. Noin. Sitten vettä, tosta noin 1,5 desiä. Ja hirvittävän terapeuttista on seuraava toimenpide. Suljen pussin, noin. Ja sitten tän saa lurpsutella täällä näin. Katsokaa, se on ihanan näköistä. Fantastista. On tärkeää, että ne kaikki sekoittaa hyvin, ettei sinne jää mitään paakkuja. Se niinku tuntee, jos sinne jää semmoisia jauhopaakkoja. Tuolla on tommonen kulma, nyt ne ei halua sieltä lähteä. Sitten tulee se erittäin hyvä vinkki, minkä mä oon teiltä saanut. Eli mä otan sakset ja leikkaan tähän pussukkaan pienen reijän. Eli mä teen siis vanhan liiton pursuttimen tästä. Ja nyt hyvin maltillisesti pieni suklaalörpsykkä sinne. Toiseen. Näin. Sitten laitan tätä vaaleita siihen päälle. Noin. Oh yeah. Nyt nämä meni kaikki ihanasti tonne taikinavuokiin. Niin nyt mä vielä pyörittelen tän. Tääkin on jotenkin aivan ihanaa. Sitten mä tökkään nää uuniin. Ohjeessa sanotaan, että ehkä joku tommonen 13-17 minuuttia. Suurin piirtein vartti. Siellä ne saa olla. Bye bye, nähdään kohta. Tämän vartin aikana sä voit käydä vaikka suihkussa tai kirjoittaa musikaalin tai soitella ystävien kanssa tai ihan mitä vaan. Eli tässä on nyt mun täydellisen perheen äidin joulumyyjäismuffinssit. Mun on pakko ehkä maistaa, että kehtaako näitä viedä sinne. Ihana! Joulumyyjäisethän ei ole mikään kilpailu. Kuka tekee parhaita, kuka äiti vie parhaat leivonnaiset sinne. Mutta kyllä mä nyt silti aion satsata tähän, että miltä nämä niin näyttää. Mä laitan tähän nämä ihanat muffinsit keskelle. Hyvän näköinen setti. Sitten mä vaan kääräsen nämä tästä tämmöiseksi ihanaksi paketiksi. Sitten vähän lahjapakettinarua siihen. Sidon sillä kiinni. Ihan tämmönen simppeli pieni joulupukki. Ja nyt mä vaan liimaan sen tähän näin. Oi. Elikkä tämän minä vien sinne joulumyyjäisiin. Todella hieno. Ensi kerralla mulla on tämmönen kaospäivän kuiva kakku, jonka mä haluan tehdä. Se on semmoinen ihana luumukakku. Mutta mulla on aina pikku ongelma sen kanssa, että se kakkuvuuan voitelu on jotenkin tosi haastavaa. Koska aina mut jää sieltä joku alue, mitä mä en ole huomannut voidella, ja sitten se kakku jää siihen kiinni, eikä se enää näytä kovin hyvältä. Please, lähettäkää mulle vinkkejä tähän kakkuvuuan voiteluun liittyen. Jotain, miten sä saat täydellisesti voideltua. Please, laittakaa niitä tulemaan, niin ensi viikolla mä teen jumalaisen kuivakakun, joka on äärimmäisen helppo.
Siihen saakka, moikka!